Tässä on AK, mun vanha opiskelukaveri. Ja AK on menossa juuri plastiikkakirurgin vastaanotolle. Ja mua kiinnostaa kuulla, että miksi. Mikä siinä on vikana? Missä? Ja kaksosleuassa? No se on tähän kasvanut ihan omin luvin. Sitten nyt siinä on tämmönen doing ja sitten tämmönen. Se häiritsee mua. Mitä siinä operaatiossa tehdään? Siinä pistetään tosta semmoisella piikillä, laitetaan tonne niin kaksi vettä ja sitten taikka puudutusainetta ja vettä ja se pehmittää sen rasvan ja sitten sit imetään ne rasvat pois ja sitten vielä tasoitetaan ja kiinteytetään laserilla tää nahka. Onko sulla sen ole, että sä et ole tarpeeksi kaunis? Ei se tässä nyt ole kauneudesta kyse. Se kaksosleuka, joka jotenkin se edustaa asioita, mitä mä en koe olevani. Se tekee musta semmosen pyöreän iloisen tädin, mitä mä en missään nimessä ole. Ei mulle kuulu kaksosleukaa. Mut miksi ajattelet niin, koska ei ihminen maha ulkonäölle mitään? Mahtavaa. Tässähän mä oon just menossa mahtamaan silleen ulkonäölleen jotain. Onko tässä vaarana, että nyt kun tehdään video plastiikkakirurgiasta, niin sitten se niin kuin lisää sitä kulttuuria jotenkin, että ei ole jotenkaan luonnollisimmillaan niin kuin riittävä, mitä ikinä se tarkoittaa? Mä koen tän enemmän niin kuin semmosena, että mä otan vallan omasta itsestäni ja ulkonäöstäni, että se valta ei ole muilla, se on mulla. Ja lisääkö se ulkonäköväinen, että en mä usko. Ootapa, nyt mun täytyy oikein miettiä, koska siis... Koska mä en niin kuin näe, että mä muutun mitenkään olennaisesti kauniimmaksi. Tai että niin kuin joku, siis kun se kauneus, niin että mä en niin kuin muutu olennaisesti enemmän semmoiseksi, mitä muut ihmiset haluaisi näyttää. Moi! Huomenta. Huomenta. Tervetuloa. Kiitos. Mä olin just laittaa saamupala itselleen. Minkälainen oli se niin kuin hetki, kun sä ekaa kertoitit sen pois sen sitä? Poraa. Mä näin sen niinku vähänkin morvoja itkettä, kun mä näin niinku jotenkin oman itseni siellä peilissä niinku yhtäkkiä pitkästä aikaa. Siis jotenkin sen minkä mä niinku koen sisäisesti edelleen olevani. Jotenkin se oli niin... Enpä tiedä, se oli vaan tosi tunteikas hetki, kun ajattelin, että ei, et niinku... Tos mä nyt sitten oon. Jotenkin vaan... Yhtäkkiä peilistä katsoi semmonen Anna-Greta, mikä siellä on niin kuin ennenkin ollut. Tai mä otan nyt puolukoita. Ota puolukoita. Mikä olisi hyvä lopetus tällä videolla? Hyvä lopetus? Pitäisikö meidän laittaa tähän päälle jotain sellaista kuvaa, missä se on niin ihan valmiina? Ja sit sä oot laittautunut ja sit se näyttää niin kuin valmiilta. Ehkä. Uusi. Kärpä tänne päin. Siis mun mielestä näytät tosi edustavalta, mutta mua mietityttää yksi asia. Voiko olla, että tämän videon jälkeen tulee paineita, että senkin pitää käydä plastiikkakirurgilla? Jos ihan rehellisiä ollaan, niin en. En. Ihan oikeesti, koska niin kuin, kuten sanottu, niin en mä edelleenkään kiselpaa sen, että